1. Aja! Ja sinne kilpailuilla ilmeisesti taitaa olla jatkokohdalla vähän ensimmäisenä Ilveellä. Ja toisena on Ilveellä toisena Ilveellä Ilmeinen vuoro Juusista edellä on kolmanneksi Janne tasaisella vedellä menossa ensimmäisenä. Ja Ile ottaa Juusosta kiinni siellä. Ile on noussut toiselle tilalle. Janne on aivan perässä 2 valkoista kautteria tuolla Vassarimutkassa. Menee kun ihan siellä yksi ottaja osuvan maahan. Pääsee jatkamaan. Ja Janne edelleen jorsii Ile perässä tästä edellisuorasta. Janne menee S5 suoralla ja patterista ali. Ile perässä on Janne on ottanut selkeästi etumatkaa lisää. Ile ottaa kierroksella ohi. Siinä on ottaa myös osuman tuohon lähtöporttiin. Juris putoaa. Janne ottaa myös osuman lähtöporttiin, mutta ei putoa. Pystyy jatkamaan sitä oikein hyvin. Vassarimutkassa menee ottaa hiukan pitkäksi tuon linjan. Ile on meni ottelussa patteriportista läpi ja Janne on menossa tällä hetkellä, jos ei onnistu torppaamaan, niin selkeään voittoon. Tämä osuman lähtöporttiin oli toiselta tilalla tällä hetkellä ja ei ehkä pääse enää jatkamaan tuosta